tarkoituksena on rakentaa 1700-luvun lopun tykkisluuppi alkuperäisten piirustusten mukaan ja tuodaan vanhoja tapoja rakentaa aluksia näkyville ja ennen kaikkea, että saadaan nuoret oppimaan ja työllistymään tämän projektin tiimoilta. Kesäkuun alkupuolelta on aloitettu tätä hallia valmistelemaan ja nyt on muutama kuukausi sitten veistetty näitä kaaria tähän. No ehkä suurin poikkeavuus on siinä, että tämä on niin kuin tämmöinen sotalaiva. Ja nämä muut alukset on ollut niin kuin lähinnä rahtilaivoja tai sitten Östersäännähän oli matkustajalaiva, mutta et kuitenkin niin se on ehkä se suurin poikkeavuus. No ehkä tässä projektissa voisi korostaa sitä, että tämä on tämmöinen osittainen oppilastyö, että tässä mulla on nimenomaan yksi veneveisto-opiskelija nyt tällä hetkellä ja sitten sen lisäksi on yksi juuri valmistunut veneveistäjä ja on tarkoitus sitten ajan mittaan, kun tämän projektin on tarkoitus kestää pari vuotta, niin että mahdollisimman moni pääsisi tähän sitten kokemaan ja näkemään, miten tämän kokoista reilu 20-metristä laivaa rakennetaan. Turistimatkailu suomalainen ympäri tapahtuu aluksen asennettavilla sähkömoottoreilla. Sitten erilaisissa tapahtumissa niin tulee sitten tietysti, että soudetaan ja sitten parhaassa tapauksessa vielä purjehditaankin. No airoja on kaiken kaikkiaan 30 kappaletta. Ne ovat 9 metriä pitkiä ja jokaisessa airossa on 2 miestä. Eli 60 soutajaa soutaa tätä alusta ja parhaimmillaan se menee vähän yli 6 solmua.